Teatrissa alkaa. Mitkä on fiilikset? Kyllä meitä jännittää aika paljon, mutta hyvin vetää. Miksi aloitit näyttelemisen? Miksi aloitin näyttelemisen? Niinkö? Ehkä se on kiva, että välillä voi olla jonkun toisen ihmisen ongelmissa ja jaloilla tai kengissä ja näin, ettei ole aina niitä omia. En mä osaa selittää, se vaan tuli luonnostaan. Ja se on semmoinen, mitä haluaa tehdä työkseenkin vai? Todellakin. Kuinka kauan sä oot sitten tai näytellyt? Mä aloitin, mun eka rooli oli, kun mä olin 9. Mä olin joku Moosiksen äiti tai jotain tällaista näin. Se oli joku seurakunnan juttu, mutta siitä se lähti. Ok. Jännittääkö toi teidän näytös? Jännittää tosi paljon, mutta hyvällä tavalla. Semmoinen niinku positiivinen jännitys, että tästä tulee jotain mahtavaa varmasti. Pieni jännitys on aina ihan ok. Kiitoksia haastattelusta.